Se oli 2 viikkoa jäljessä. Joo. Ja sitten ennen sitä maailmansota alkoi 7 aikana, 14. Ja sen mä muistan niin hyvin. Ja sitten oli tämä joulukin vietettiin, kun mun isoisälleen oli joulun, täällä käy paljon vieraita. Ja he käy täällä, ja se oli 2 viikkoa aina jälkeisen. Ja mä en tiedä siitä kuukautta sitten, se saattoi olla, että se oli heinäkuun sitä aikaa. Niin, mä muistan vaan, että Leila sanoi jotain, että ei. Että oli heinäkuun, se lysti siirtyi elokuuhun, että kuukaudella nuortu. Niin, se on kirjoissa kuitenkin tuo elokuun nyt sitten. Joo. Sitten jo, mut muuten on vuosia tuo... Sanoit, että Venäjä... Sitä vuotta minä en tarkkaan muista, milloin se sitten muuttui sama se 2 viikkoa niin kuin tämä Suomen aika. Joo, niin. Se oli ennen sitä maailmansotaa, se alkoi 14 vuonna silloin, että sitä ennen sitten oltiin tässä Suomen ajassa. Mutta minä sitä sitten, vaikka olikin se syntymätodistuskin, niin se kyllä se siinäkin oli jo vissiin se 8. kuukausi siinä, mutta kun meille on sitten ne passitkin monta kertaa hävisit ja jäätiin ilman ja sitten taas on tehty uudet. Mutta se vuosi on kyllä ihan oikein, että siinä ei ole mitään erityistä. Eikä päiväskään, kun me olen aika pitkänen ollut ja muistan, kun kummitäti aina käy tuo syntymäpäivillä 12. päivä. Joo. Sitten kun se kahvi on tilkunut, niin joo, se on tuossa, mitä se oli. Minä voin nyt joku tuommoinen vajankupillisen kanssa syy vai nyt. Ottaa kuka maitua? Ei. Eihän tiedä jokaan. On kyllä se tuoli, on täällä muitakin tuolipessoja, täällä on tuoleja. Kuka siihen pelänistyy? Täällä on ainakin parempi istua pöyvävieleistä. Minä sitten käyn suihkuussa ja pesen mun tukkaan ja selkään ja miten minä sitten huhtelen. Joo, sitten jää vähän imuroi täällä, mutta ei hän täällä muuta siihen voi enää pyyhipölyä eikä mitään semmoista. Siitäkin jokainen oikein. Noi. Annakaa sille keinomaan vai? Niin, annakaa se mene keinomaan.